Tervetuloa mukaan. Käydään tänään läpi Janne Uusilehdon profiilia. Meillä on tässä pohjana hänen CV:nsä, kokemusyhteenvedot ja suosituksia aika paljonkin. Tavoitteena olisi hahmottaa sitä hänen kokemustaan ja ymmärrystään yksityisyyden suojan ja tietoturvan suunnittelusta. Ja siis ihan sieltä asiakastarpeista ja teknologiasta aina lainsäädäntöön ja standardointiin saakka. Tämä on varmasti aika kiinnostavaa just sulle, jos pohdit hänen sopivuuttaan vaativiin asiantuntija- tai johtotehtäviin. Joo, ja täytyy sanoa, että materiaali on kyllä todella kattava. Se antaa kuvan henkilöstä, jolla on siis harvinaisen laaja-alaista ja syvällistä osaamista teknologia-alalta. Ja puhutaan kuitenkin yli 2 vuosikymmenen ajasta. Selvä. Puretaanpa tätä pakettia vähän auki sitten. Janne on siis toiminut aika merkittävissä rooleissa. Mainitaan nyt vaikka Google, Microsoft ja Nokia. Hän on edennyt sieltä ihan käytännön koodauksesta johtotehtäviin, joissa on vastannut tosi laajoista hankkeista ja standardien kehittämisestä. Esimerkiksi Microsoftilla, tämä oli aika mielenkiintoinen luku, hän teki ja hyväksyi yli 600 Azure-tuotetason tietosuoja-arviointia, siis vuodessa. Joo, se on aika valtava määrä. Niin, ja Googlessa hän sitten taas johti pilvipalveluiden tietosuojaohjelmia, ja siellä vaikutuspiirissä oli yli 2 miljardia asiakasta ja yli 20 000 insinööriä globaalisti. Tosi kiehtovaa tässä on just se hänen kykynsä yhdistää se tekninen syvä osaaminen ihan käytännön sovelluksiin ja strategiseen näkemykseen. Eli hän ei ainoastaan ymmärrä sitä teknologiaa, vaan myös sen vaikutukset liiketoimintaan ja siihen sääntelyympäristöön. Otetaan esimerkiksi vaikka se TGC Mobile Working Groupin puheenjohtajuus. Siellähän hän johti sen ensimmäisen globaalin mobiililaitteiden luotetun moduulin standardin kehitystä, ja se on nyt osa ISO-standardia. Ja aivan. Se, jos mikä, osoittaa kykyä viedä läpi todella monimutkaisia globaaleja hankkeita. Joo, ja tämä globaali ulottuvuus tuntuu nousevan esiin tosi vahvasti. Hänellä on kokemusta siis todella monimuotoisten ja kansainvälisten tiimien johtamisesta, niin isoissa yrityksissä kuin vapaaehtoistoiminnassakin, kuten Rotarin presidenttinä. Kyllä. Ja Nokian johtajakoulutuksenkin kuului moduuleja useissa maanosissa. Sekin kertoo panostuksesta just sen globaalin liiketoimintaympäristön ymmärtämiseen. Juuri näin. Ja tämä kokemus globaaleista monimuotoisista tiimeistä ja verkostoista, se linkittyy ihan suoraan hänen valmiuksiin myös hallitustyöskentelyyn. Hän on toiminut neuvonantajana esimerkiksi Oxfordin kyberturvallisuuden tohtoriohjelmassa ja BSIMSassa, ja myös useiden alanjärjestöjen hallituksissa, niin kuin Global Platform, SafeCode, ICASI. Eli hänellä on selvästi kyky luoda niitä strategisia kumppanuuksia ja edustaa teollisuutta laajasti. Kuten eräs suosittelija toteaa, hän tuo valtavaa arvoa mihin tahansa organisaatioon. Sitten päästäänkin yhteen tosi mielenkiintoiseen kohtaan, jatkuva oppiminen. Ja se kyky omaksua täysin uusia ilmiöitä. Hänen uransa alkoi jo 80-luvun alussa, siis 1982, ohjelmistokehittäjänä, opiskeluaikana. Oli mukana tuomassa ensimmäisiä verkkopankkipalveluita Suomeen 90-luvulla ja, ohjelmoi koneoppimista jo vuonna 1985. Joo, se on aika uskomatonta. Sehän on siis todella kauan ennen kuin koko aiheesta tuli mikään yleinen juttu. Aivan. Ja suosituksissakin mainitaan just tämä, hänen halunsa jatkuvasti oppia ja soveltaa tietoaan on rajaton. Kyllä. Ja tämä kyky ymmärtää abstrakteja konsepteja ja sopeutua siihen jatkuvasti muuttuvaan teknologiaan ja sääntelyyn, se on ihan keskeinen vahvuus. Se mahdollistaa paitsi uusien teknologioiden, otetaan nyt vaikka tekoälyn, tietoturvanisen haltuunoton, mutta myös sen kyvyn muuttaa se opittu ihan konkreettiseksi parannuksiksi. Yksi suosittelija kertoo just tästä tietoturvatapahtumista oppimisesta. Ja se kyky toimia saumattomasti siellä tietoturvan, yksityisyyden suojan ja vaatimusten mukaisuuden niin kuin compliancein välimaastossa on todella harvinainen. Mitä tämä kaikki siis voisi merkitä sinulle, joka harkitset Jannea johonkin rooliin? No yhteenvetona voisi sanoa, että hänen profiilinsa kyllä osoittaa syvällistä ja kokonaisvaltaista ymmärrystä tietoturvasta ja yksityisyyssuojasta, ja siihen päälle vankka kokemus globaalien ja aidosti monimuotoisten tiimien johtamisesta, vahva strateginen näkemys ja ne hallitustason valmiudet. Sekä tietysti se poikkeuksellinen sopeutumis- ja oppimiskyky. Joo.
Ja ehkä lopuksi vielä sellainen ajatus pohdittavaksi sinulle. Miten henkilö, jolla on näin laaja-alainen kokemus aina sieltä laitteistotason standardeista globaalin politiikkaan ja siihen jatkuvaan uusien ilmiöiden omaksumiseen, miten hän voisi ainutlaatuisella tavalla edistää vastuullista innovaatiota? Otetaan esimerkiksi just tämä tekoäly ja sen yksityisyys- ja tietoturvakysymykset, jotka kehittyvät koko ajan. Voisiko just tällainen profiili olla avainasemassa siinä?